Tällä videolla me tutustumme erilaisiin kolmioihin. Kolmiossa on kolme kulmaa ja kolme suoraa sivua. Kolmion kulmien summa on 180 astetta. Tässä kolmiossa kaikki kulmat ovat alle 90 astetta. Kulmat ovat teräviä. Tämän kolmion nimi on teräväkulmainen kolmio. Tässä kolmiossa on yksi suora kulma. Suora kulma on 90 astetta. Tämän kolmion nimi on suorakulmainen kolmio. Kolmio voi olla tylppäkulmainen. Tylppäkulmaisessa kolmiossa yksi kulma on yli 90 astetta. Kolmio on aina jokin näistä kolmesta erilaisesta kolmiosta. Kolmio voi olla tasakylkinen. Silloin kolmion kyljet ovat yhtä pitkät. Sinä tunnistat tasakylkisen kolmion näistä merkeistä. Nämä merkit tarkoittavat, että kolmion kyljet ovat yhtä pitkät. Tasakylkisen kolmion kantakulmat ovat yhtä suuret. Tasakylkinen kolmio voi olla teräväkulmainen, suorakulmainen tai tylppäkulmainen kolmio. Tasasivuisen kolmion kaikki sivut ovat yhtä pitkät ja kaikki kulmat ovat yhtä suuret. Tasasivuinen kolmio on aina teräväkulmainen kolmio.